Niin, terve taas. Tänään on joulukuun 14. päivä. Ja mun tehtävänä on avata tämmöisestä Kinder-kalenterista 14 luukku. Katsotaan, mitä sitä löytyy. Nyt se on avattu. Tuossa. Sitten sieltä tuli 2 tällaista suklaata. Suklaata. Kuulkaas hyvät katsojat, muistakaa tekin sitten avata sitten 14 kalenteri, jos ette ole vielä avannut sitä. Mä tätä videota sitten viikon päästä. Luulisin. Moi!